Mutta joo, mä ajattelin nyt jatkaa tän velaamista vähän sen, kun on mangassia tossa tullut vähän vedettyä. Joten me jatketaan tuosta noin. Sitten me napataan tosta. Kas ne oli tää? Otetaan tää ninja, mutta toi on hieno. Joo, peli on hyvä. Jee, jee. Ho ho ho. Osaanko mä pelata tätä vielä? Joo, ei mitään tommosia tutoriaaleja. Ei ku hetkinen. Onko mä mennyt tän ihan? Mennäs ton. Oi. Nappasin kiinni. Mitäs me saadaan tästä? Cramped. Mitä? Ihan fail. Ei nää. Jee. Hyvin meni. Joo. Mitäs me tehdään tässä eli? Wop! Go ninjaka! Woo! Nice! Noin. Sorry. Hyvä. Helppo. Jatketaas menoa. Tää on tämmöstä. Ihme roska. Noi. Ai! Mä oon vähän ruosteessa tässä. Mutta joo, siis. Mun piti vähän kutella, että mitä. Mä oon suunnitellut tänne kanavalle. Olen ajatellut semmoista, että pelais vähän tommosia Halloween-pelejä. Joo, tekisin semmoinen Halloween-spesiaali. Siinä tulee kaikenlaista, kuten Call of Cthulhua ja sitten Kooma kakkosta. Mrs. Sistersia tai jotain tommosta. Jos kaikkea muuta sinä. Zombie Night Terror kansio osia. Sen pitäisi olla jännä. Sitten Stygiani voisi olla kanssa aika hieno. Se oli semmonen vähän Lovecraft-mainen. Jännä peli! Se vois oikein olla! Oi! Oi! Ai saa! Voi kyllä lähellä. Mä en nyt kauhean hyvä tässä tällä hetkellä. Eiköhän tää tästä mene. Vedetään tää koko jakso läpi tästä kunnialla. Katsotaan miten menee. Joo. Että semmoista mulla olisi niinku vähän Halloweeniksi. Että tuunakkaa sisään. Silloin kun sitä tulee. Sitten katsomaan. Sitten mä tällain. Noin. Teen tosta ninjat. Noin. Toi oli oikein mainio. Waa! Uff! Ei. Mitä mä oikein säädän? Mä en osaa nyt tätä. Joo. No. Sitten tosta hefti. Noin. Ota kiinni. Rrrr! Oikee. Noin. Sitten tosta. Oppai! Oppai! Op! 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 Oppai! Ei! Mitä mä? Noi! Oop! Oop! Oop!
Nope. Oi. Oi. Tuosta. Tuostakin. Ei mennä. Ai. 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 Ota kiinni. Ota kiinni myös. Ota kiinni. Haa. Riskiä pitää olla. Riski on rikossa ruma. Noin. Oi. Ouu, komea! Oi! Kunnon riskilavaa vedetään näin nykyvässä. Noin. Sitten mennään seuraavaan. Vähän kahvia tosta. Toi, kahvinkeitin kun laita. Nyt kehtaan meinaan, kun uskallanko mä sitä. Laitteen nimeä sanoa, mutta se on Mokkomasteri. Tää ei oo siis mitään mainontaa tai tommoista. Älkää ruuhka vinkuu mulle siitä sitten ja annalla semmoista kuin tällä. Mä menen tollain riskillä tosta noin. Säästettiin siinä vähän tolleen aikaa. Mennä tolle. No. Vedetä täällä. Vedetä tolle. Vedetä toi tuolta alapuolelta. Noin. Noin ja öppää, noin. Ota kiinni, mies. Näin. Not like this. Not like this. Joo. Okei. Okay. Tosta. Näin ja kunnon vauhdilla mennään. Noin. Noin. Sitten mä teen oikein jännät tossa. Oi, toimii! No niin, näin jätkä. Kyllä toi toimii. Mutta hemmeti saatte toimii. Miksi ei toimis? Tosta vaan. Wappai! Sitten ylös täällä. Näin! Tosta. Come on. Noin! Siit kiivetään noin. Hyvin meni. Noi. Sitten tosta noin. Noi. Ai niin. Mä säädin vähän näitä ääniasetuksia, että tää saattaa kuulostaa vähän normaalia erikoisemmalta tää mun mikki ääni justi se. At the moment. Mutta sanokaa mitä mieltä ootte, jos tää kuulostaa siedettävältä. Jatketaan tällä linjalla. Noin. Tosta noin. Sitten. Oi! Älä sinne piikkeihin. Kiitoksia. Selvisin just just. Noin. Pikamarssilla noin ja noin. Ei. Ota nyt kiinni. Noin. Hyvä. Tosta. Tiedättekö? Mä teen nyt kyllä niin äijät, että mä hyppään täältä suoraan kuule tonne maalilinjalle. Tollai! tai sitten se jää vähän unelmaksi tollai. En mä tiedä. Joo. Kyllä se melkein meni, mutta siinä oli siinä vähän tommoista niinku peretrattavaa mä sanoisin. Ehkä mä otin väärästä kohdasta kiinni. Voisin ottaa periaatteessa tollain noin. Ja tein! Noin tuolla. Noin se menee kato. Ei neiteellä. Niin. Tähän tulee äijämäisesti. Joo. No se oli hyvä roundi kyllä. Joten kiitoksia katselusta ja pistäkää vaikka tilaukseen ja nähdään ensi kerralla. Morjesta, Rummi sanoo morjens. Moi. Hyvä hei. Moi.